Puutarhaneliöisistä, moi! Moi moi! Ihanaa juhannusta! Hyvää juhannuspäivää itse asiassa! Eikö juhannukseen aina kuulu kaikennäköiset kukat ja taiat ja uskomukset ja sellaiset, niin me ajateltiin näin juhannuksen kunniaksi tehdä kukkaseppeleitä. Joo, mun täytyy myöntää, että mä en ole koskaan tehnyt itse kukkaseppeleitä, mutta... No mä oon tehnyt punomalla se... ja nyt me tehdään, käytetään rautalankan runkoa. Joo, tämmönen hymynaama. Tää tuli varmaan tähän otsalle sitten näin ja takaa kiinni sitten... Nauhoilla. Nauhoilla. Nää on itse asiassa itse virkattuja nauhoja, että nää on tosi kauniita. Kukkinahan voi käyttää mitä vaan puutarhasta löytyy. Meillä on yhdistelmänä luonnonkukkia ja sitten tässä on puutarhasta päivän liljoja. Ja täytyy sanoa, että osa näistä tuoksuu niin huumaavilta. Varsinkin päiväliljat ja apilat. Joo, nämä isot tuoksuapilat on aivan mahtavia. Mä löysin kyllä komeen takiaisenkin tuolta, että tätä ajattelin käyttää ehkä jossain. Ja voi toki tehdä vaikka vaan viherseppeleen tai varpuseppeleen tai minkä vaan. Tässähän on siis tyylivapaa ja voisi tehdä täyden ympyrän ja muuta, mutta... Ei, lähdetään kokeilemaan. Katsotaan, mitä tästä syntyy. Me ei olla harjoiteltu tätä millään tavalla. Ja tää on muutenkin. Jossain sanottiin, että semmosia 5 sentin varsia kun olisi, niin voisi tulla hyvä. Tosta voisi vähän napsasta pois. Se jäi ainakin siihen kiinni. Vuohen putkeen. Jotain hyötyä tästäkin nyt on tässä hetkessä. Toivottavasti teillä on sujunut juhannus mukavasti. Meillä on ollut tosi rauhallinen juhannus. Ja itse asiassa tänä vuonna oli vähän erilainen juhannus. Ja teille juhannusaattona me oltiin tuolla juhannustorilla myymässä jakotaimia. Joo, se oli tosi mukavaa puuhaa. Oli lämmintä ja... Oli kiva aloittaa juhannus sillä tavalla, kun ihmiset oli siellä juhannustunnelmissa. Kaikilla oli, siellä oli kesämekkoja ja Hellehattuja. Hellehattuja, joo, erilaisia ja... Ostoskoreja. Kyllä. Saas nähdä, miten tästä selvitään. Kyllä siitä rupeaa jo tulee ihan kaunista jälkeä. On hyvin erilainen taktiikka. Tässä on varmaan montaa erilaista mallia ja tapaa tehdä tätä. Mutta Joo, mikään ei ole varmasti oikea eikä väärä. Meillä yleensä juhannus kuluu... Täällä kesäpaikalla. Ja mitäs meidän juhannusperinteet? Mitä niihin kuuluu? Sauna, ehdottomasti. Sauna, hyvä ruoka. Joo, aina hyvä ruoka, mitä yleensä tehdään, sitten laitetaan. Laitetaan yhdessä. Yleensä yritetään löytää myös joku uusi ruokajuttu. Ja kaloja syödään paljon. Joo. Niin tänäkin vuonna me tehtiin, tai itse asiassa säteit. Joo, mä tein sellaisen savulohikakun, eli lättyjä paistettiin ensin ja sitten laitettiin sinne semmoinen täyte ja savulohesta ja juustoista ja päälle vähän tuorejuustoa ja mätiä ja sitruunapaloja. Että se näytti kyllä hyvälle ja maistui itse asiassa kaikille myöskin. Joo, ja yksi juhannusperinne, eikö se ole aina, että Suomen suvi on vaihtelevat säät, niin... Nyt me tehdään näitä seppeleitä täällä sisällä, koska tuo ulkona ukkostaa ja niin, todennäköisesti enkä... saattaa alkaa sataakin. Saanko sitä rautalankaa vähän? Joo. En tiedä kuuluuko. Jos mä leikkaan itse. Joo,
kuuluuko kumu sinne. Tuolta ulkoota, kun siellä ukkonen vähän paukuttelee. Kyllä siitä nyt vaan syntyy. Mä oon aika ylpeä itsestäni tällä hetkellä. Jos tän saa vielä päähän asti pysymään, niin se olisi kyllä hienoa. Juhannus, vihtoja tai vastoja meillä ei muuten saunassa yleensä oo. Eikä ole mitään semmoista. Kaikki pakkotahtisuus on riisuttu niinku juhannuksesta pois. Et mä en voi sietää sitä, että pitäisi tehdä asioita tiettyyn kellonaikaan. Tai... Niin, meillä on vähän silleen, että sit, kun tuntuu siltä, niin saunotaan ja... Sitten jos tuntuu, että otetaan päiväunia, niin sit otetaan ja silleen se menee. Joo, ja eilen meillä alkoi aamu, tosiaan 5 aikaa aamulla lähdettiin heräilemään ja siitä oltiin jo matkassa 5:30 sinne torille ja iltapäivällä oltiin sitten takaisin, niin osa nukku pienet päikkerit ja... Joo. Oliko tää nyt jotain, mitä tää on? Siankärsämöä? Siankärsämöä mä luulen, että se on. Laitetaan sitä vähän. Sekin on yllättävän kaunis herkkä kukka. Itse asiassa niin kuin kestää tätä, kestää aika hyvin leikkauksen jälkeen, irtileikkauksen jälkeen. Pysyy niin kuin ryhdissään, niin monet muut nupsahtaa paljon nopeen. Eikö tästä tulisi ihan hienoja näin? No tulis, sä näytät ihan joltain 20-luvun. 20-luvun. Sitten tietysti, kun meillä on noin kanat tossa, niin kanoja on hoideltu ja niiden kanssa on hauska puuhailla. Niistä on tullut kyllä melko vikkeliä otuksia, että saa varoa, kun avaa oven, ettei ne karkaa. Mutta toisaalta täytyy kyllä heidän kunniakseen sanoa, että ei ne kamalan pitkälle mene. Ne on kovin seurallisia, että he pysyvät kyllä... Ne on todella kyllä kesiintynyt ja... He pysyy kyllä siinä niin kuin lähimaastossa. Tulleet hyvinkin kaverillisiksi. Joo, niillä on paljon asioita, kun sinne menee käymään, niin juttelu alkaa. Mun tulee tälleen aika runsas tästä, mutta ei sitä haittaa. Ei todellakaan. Mä just mietin tässä suurta kysymystä, että pitääkö tästä tehdä symmetrinen vai onko tietty epäsymmetria kauniimpaa? Usein se on, mutta katsotaan mihin mä päädytään. Älä laita sitä sinne pitkälle. Joo, laitetaan se tuolla. Rautalankaa vähän, niin pysyy. Joo, tää on tämmöstä notkeeta. Voisi olla varmaan ohuempaakin vielä sellaista kukkarautalankaa, mutta tätä nyt sattuu olemaan. Tai tinalankaa tai mitä en tekin. Mm. Tällaista rautalankaa kun oli, niin sitä nyt sitten hyödynnetään. Mites mulla nyt tuntuu, että mä etenet tämän kanssa mihinkään? Tää jäi niinku samaa kohtaa junnaamaan. Tätä vihreätä menee muuten seppeleeseen aika paljon. Mulla meni 2 saniaisen oksaa. Niin, no sun on vähän erilainen. Mulla on tämmönen runsauden sarvi. Niin. Tehdään se itse asiassa nippu erikseen. Hieno. Apilan kukkia. Niitä oli ihan yksi, mutta laitetaan niitä vähän lisää. Vähän teki pahaa, kun otin mehiläisen nenän edestä tän kukkia. Ai niin, mulla oli toi. Mä paankin sen nyt tähän väliin. Ai, takiaisen kukat. Varressa on piikkejä. Mutta ne jää onneksi ei päätä vasten. Kai siitä hyvä tulee. Tää on aika tällaista mukavaa puuhaa, kun saa olla luova. On.
Mua vähän hiimotti tuo pihalla on pionin kukkia, mutta niitä ei ole vielä noissa meidän pioneissa paljon, että keskellä olisi saanut yhden upea. Joo, se olisi ollut en aika mä raaskinut. Hieno. Niin. Meillä on varsinkin se valkoinen pioni, joka me melkein saatiin hengiltä tuossa yksi vuosi, niin nyt kun se on tehnyt ensimmäiset kukat mun mielestä melkeinpä jopa niin kuin vuosiin, niin sitä ei raskinut nyt leikata kyllä yhtään. Tämähän on itse asiassa, täytyy sanoa, että yllättävänkin nopeeta puuhaa. On, tämä olisi muuten hauska, jos pitäisi juhannusjuhlat. Niitä nyt ehkä vähemmän näin korona-aikaa on, mutta tekisi jokaiselle vieraalle. Joo. Kukkaseppelee. Joo. Ja sitten tietysti valitsemalla erilaisia kukkia, niin toiset kestää paremmin hellettä ja toiset... Joo, kai sen sitten oppii vaan senkin tekemällä, että mitä kannattaa ottaa. Että jotkut selvästi nuupahtaa kyllä. Mm. Tosi hätäiseen. Mä niitä tuohon kaveriksi. Tähän voisi siis tehdä iäisyyden. Aina tökkiä tänne. Niin se vaan kasvaisi ja kasvaisi ja kasvaisi ja kasvaisi. Uutta väliin. Tuohon väliin mun pitää nyt laittaa jotain. Niiskö tollaista? Saisinko mä siihen? Voi miten kaunis siitä se on. Sä käytät tervakukkiakin siihen, mä en käytä. Mm. Tässä on itse asiassa mun kaikki lempivärit. Pinkkiä, violettia. Mä siis tykkään kylmään taittavista punaisista. Ja mä menen tuolla pinkillä nauhallakin. Mut kun nämä on punotut nauhat, niin pitää tehdä solmuut ennen kuin leikkaa, muuten ne purkautuu. Mutta joo, ei ole juhannusvieraita tänä vuonna ja... Aika itse asiassa usein me juhannus ollaankin oltu omalla porukalla, että sitten niin. Muuten kyllä kesän aikaan. Käy joitakin vieraita. Mitäs se oli sitten se juttu? Piti tehdä nauhaa. Solmut. Mä jaoin nauhan siis puoliksi ja näihin rautalankalenkkeihin kiinni. Joo. No kun mä sanoin, niin 20-luvulla, jos kattelee magazineja, muotilehtiä, niin mun mielestä siellä on just ton näköistä naishenkilöä niin kuin tommosessa viidakkotunneissa. Eikö silloin ollut muodikasta Afrikka ja viidakko ja kaikki sellainen? Niin. Tässä kun laitetaan nämä nauhat tänne taakse, on se hyvä puoli, että tällä pystyy säätelemään sitä pään ympärystä. Että jos tekee täysympyrän, joo. Niin sitten sen täytyy niinku istua. Niin kuin meinaa, ettei tule kaulavanne. No, ettei tule kaulavanne. No, mutta en tiedä, mille tämä nyt näyttää. Näyttää no. Sitä kukkaseppeliä. Näyttää. Hyvä. Näyttää. Niin näyttää sullakin tosi pirteille ja hienolle. Ihanaa juhannusta ja keskikesän juhlaa. Oikein hyvää kesää kaikille. Tehkää seppeleitä. Moikka! Moi moi!